maailma muuttuu ja Suomikin muuttuu tällä hetkellä aika nopeasti ja siinä tulee hirveästi muutospainetta näihin vanhoihin malleihin ja siihen, mitä bisneskoulut on vuosikymmeniä opettanut. Ja me ollaan aika kiinni vielä Suomessakin niin kansakuntana ja perusteollisuudena ja muuten, niin ollaan kiinni tässä vanhassa ajattelutavassa, että on tärkeää suunnitella yksityiskohtaisesti ja hyvin. Ja sitten kun on suunniteltu hyvin, niin on tärkeää toteuttaa se suunnitelma hyvin. Ja tämä on yhä vähemmän ja vähemmän enää totta, koska muutos on nopeampi syklistä ja on enemmän niin kuin kaaosta siinä ympäristössä. On enemmän muuttuvia olosuhteita. Ja ei, peli ei myöskään ole enää niin selvää, että yksi firma kilpailee jotakin yhtä toista firmaa vastaan, vaan monimutkainen verkosto kilpailee toisen monimutkaisen verkoston kanssa, mikä on osittain osa sitä samaa verkostoa. Eli on huomattavasti epäselvempiä tilanteita. Ja tästä vanhasta mallista, että suunnitellaan hyvin, toteutetaan suunnitelmaa hyvin, niin enemmän liikutaan kahdenlaisiin malleihin, joista ensimmäinen malli on sen tyylinen, että siellä on joku henkilö tai joku verkosto, joku ryhmä ihmisiä, mikä yksityiskohtaisesti tuntee jonkun markkinan asiakastarpeen, tuntee sen asiakkaan ongelman. Ja sitten tämä taho, mikä tuntee sen ongelman hyvin, pystyy ohjeistamaan nopean kehityksen, tuottamaan paremman ratkaisun kuin mitä markkinoilla on aikaisemmin ollut. Nämä on näitä ketterän kehityksen malleja, jotka tyypillisesti toimii näin. Ikään kuin yksi viisas taho ohjaa semmoista ketterästi kehittävää tiimiä, mikä pystyy tekemään jotain ylimääräistä ja huikea kilpailukykyistä.